jees. Nyt meillä on aika viimeistellä tämä meidän projekti. Eli meiltähän tästä enää puuttuu äänimerkki ja koeajo. Ja äänimerkkihän meillä on viivästynyt, koska meidän paketti, minkä on tilannut, niin sitten ei ole 2,5 kuukauteen vielä näkynyt. Eli joudutaan ottaa korvaavia tarvikkeita, mutta lähdetään katsoa tuohon sisälle, mitä kaikkea me nyt ollaan tähän hommattu. Ensimmäinen asia, mitä me tarvitaan, on jonkunnäköinen äänenlähde. Ja siihen meillä on tällainen MP3-soitin. Tämä on tällainen ihan mini-versio. Me ollaan tällaisella tehty esimerkiksi tuo meidän ovikelloprojekti. Sen mä laitan linkin tuohon yläpuolelle. Ja jotta me voidaan tätä käyttää, niin me tarvitaan 5 voltin jännitelähde. Ja meillä on nyt 24 volttia akustossa. Me tarvitaan tällainen jännitteen muuntaja. Elikkä sieltä tulee sisään 30 volttia ja sitten tuolla pystyy säätämään tämän ulos tulevan jännitteen. Ja koska tässä ei ole kauhean kova toi ääni, niin me tarvittiin vahvistin. Me tällaista vahvistinta koitettiin tilata. Tämä olisi ollut tosi näppärä suoraan 24 volttiin. Ja se olisi just sen verran vahvistanut, että me saadaan tätä kaiutinta ajettua. Mutta koska se ei nyt ole suostunut tulemaan, niin joudutaan käyttämään tällaista ihan 12 voltin autovahvistinta. Tämä on pienin, minkä mä löysin nyt mun varastoista. Ja siihen lisäksi me käytetään tällaista jännitteen alentajaa, mikä toimii. Tiputtaa sen 24 volttia, mitä meillä on akustossa, niin 18 voltiksi, mikä käy sitten tälle vahvistimelle. Ja sitten siitä me tarvitaan tänne, joo, mä en ihan vielä tarkkaan tiedä, laitanko mä tällaisen satelliittikaiuttimen vai tehdäänkö tälle ihan erilliskaiuttimelle jonkunnäköinen kotelo. Mä laitan kaikista näistä vielä linkit tohon alas tämän videon infolootaan. Niin jos keksitte jonkun oman projektin, mihinkä tällaisia tarvii, niin ne löytyy sit siitä helposti. Mut lähdetään nyt katsomaan tätä Tardeksen töötin rakennusta. Ja jotta me saadaan nämä kaikki pienimmätkin osaset silleen tukevasti asennettua, niin kävin Ikeasta hakemassa tällaisen leikkuulaudan. Tää on tukevaa muovia, ei johda sähköä, joten tähän me saadaan helposti nämä kaikki palikat paikalleen. Saadaan tästä vaan sopivan kokoinen ja tää voidaan sitten ruuvata tonne Tardeksen seinään.
Siinä pitäisi olla kaikki paikallaan, mitä tarvitaan ton äänen tekemiseen. Elikkä kokeillaan. Ei muuta kuin laitetaan akku lataukseen ja lähdetään huomenna vaikka käymään tuossa kaupassa. Thank you.
Johan oli reissu. Et tosiaan ei ole mikään kaikista mukavin ajettava, mutta tulipahan tehtyä. Katsotaan mitenkä sitten itse hääjuhlassa pitäisi kaksi ihmistä päästä ajamaan tällä. Ja häitten jälkeen tää on sitten tuolla seuraavan kerran esillä Sastamalassa paukepäivillä 15-16.8. Mä laitan linkin paukepäivien sivulle tuohon alapuolelle infokenttään. Sinne pääsee katsomaan, ihmettelemään sisuksia ja mahdollisesti koeajamaan, jos ei ole ihan hirveät kelit. Sen jälkeen en tiedä, mitä tälle tehdään. Tuleeko tästä leikkimökki vai paskahuusi vai mikä tässä on. Se nimittäin toi alusta ei ihan ollut paras tähän formaattiin. Mut se on sitten tulevaisuuden hommia. Tää jää tällaisena nyt odottelemaan. Ensi viikolla otetaan ihan jotain muita projekteja työn alle. Mut se on taas viikon päästä. Morjens!